Terve taas kaikille. Tässä vietetään ensimmäistä kesälomapäivää. Päivä tuntuu niin pitkälle, niin pakko lähteä tänne sorsavedelle vähän kalastelemaan. Keli on kyllä niin hirveän lämmintä, en usko, että mitään saapi, mutta voidaan nyt tietysti kokeilla ainakin. Et kun tässä alussa olisi vähän tarkoitus vettää uistinta tuossa nyt jo saariin ympäriltä ja sitten myöhemmin mennä tuli vähän matoa onkimaan. Ja on mulla tuu jikiikin mukana, että kokeilla sillä kanssa sitten, että saisiko kalloja. Sais vaikka isoja ahvenia. Eihän sitä tiedä. Mutta epäilen vaan, että on vesi niin lämmin, että ei varmaan kyllä liiku. Mulla oli tarkoitus lähteä huomenna Hossaan siihen Lohilammelle. Jäi vähän paha maku suuhusta viime kerrasta, kun tuli niin vähän sitä kallaa, mutta pelkäsinkin, kun sitä helle tuli näin kova, että siinä on turha lähti. Eli nehän ilmoitti, että eivät myy lupia sinne ollenkaan. Ei lämpötili ole ihan korkea, niin nyt pitäisi keksiä muita juttuja tähän sitten. Mä en heittänyt liivit pois. Mä ilan sen verran hitaan. Ei tästä enää hirveen pitkä aika mene, kun pääsee tämän muikun verkkoja, joka rupeaa yön pimiämään. 3 viikkoa eteenpäin, niin varmaan ehkä sopii jo tuuvakin heinäkuun loppupuolella. Vaikka ei päätä kukaan kelattua vaikka nytkin, mutta ei se varmaan mitkäkään. Ja nyt on vähän liian lämmintä vettäkin. Ei ole ollut tapahtumia mitkäänlaisia. Tämä sorsa vielä on upeat maisema. Sieltä tykkää karuista luonnosta, niin siellä sitä on. Vasemmalla puolella tuo niitty salo, niin sen kiertäisi ympäri. Mutta niin huono. Tällainen homma, niin ei kehtule. Voi kuitenkin mennä aikaa, niin sen kierittää. Nyt siellä joku kävi. Oliko pohjakosketus sitten vai? Kyllä se joku on. Olihan siellä yksi kappale. Tämmönen ahven. Voisi teistä vähän isompi kysona olla. No niin, nyt tultiin kokeilematta mato-onkeen. Ehkä tuolta saisin yhden ahvenisen annan tuolta. Ei se enempänä, että en käännä sitä ruveta enää kiertelemään sinne. No, nyt siellä on joku. Tää on aika pieni. Kato. Semmonen tuli sieltä.
Eihän kasvamaan vielä. No, oli siellä joku. Kato, särki. Älä kun naputtaa. Mitä no? Ja särki. Ei me nyt sardiinia tehdä. Viime kesänä suotiin tältä kohdalta ihan isoakin ahvita mato-ongella ja sitten tuolla pohja-ongella ja taittiin myös hajikillekin ihan se vileä ahvi, niin tässä varmaan nyt on niin lämmin keli, että se ei ota. No just, täällä oli pohjanoteraus. Lokille hyviä syötäviä olisi näissä, eihän ole varmasti. Ja varmaan kyllä. Se välit jo yöpuolet tuossa rantakivillä istuvat. Eiköhän se ole tässä. Eli tämä koko se ahvenen se yhden anto, mutta kun ei kerran enempää tullut, niin heitetään tämäkin nyt vetteen takaisin. Tai ei heitetä, vaan lasketaan sille hellästi kasvamaan. Tiedä isommaksi. No niin, sinne meni. No tämmönen onkivideo, uistelu onkivideo tällä kertaa ja Ari jossain. Taas sitten seuraava video jossain. Elikkä en tiedä. Varmaan lopulla viikossa tarkoitus lähti kuitenkin pohjoiseen. Ja katsoa, saisiko sieltäkin videota. Oli tarkoitus mennä kyllä kalalle sinne sitten vähän ylemmäksi. Et siellä on kuitenkin viilemät veit on kuitenkin kuin Hossassa. Vaikkahan siellä on ollut sielläkin lämmintä, mutta ehkä se on viilennyt. No just. Jo on mäkäräisiä paljon. Jos sieltä saa sitten jonkinlaista videota. Ja pitäisi katsoa, jos tuossa kelit viileänä alkaa sitten satteet ja sitten jos se vielä joskus herkii satamasta, niin voisi tulla sitten ihan yöksi suoreen ja yökalalle ja saisi tehtyä sitten nuotiot. Ihan se olisi paljon kivempää olla sitten kuin tulilla istua siinä kuin ihan kuivi eväin kanssa. Mutta ei mitään, tämmöisiä löpinöitä. Jatketaan seuraavassa videossa. Terveen!